Santtu, terve! Päivätemppu on backside board slide. Mennäänkö kattoo? No niin, eli backside board slide menee sitten seuraavanlaisesti. Lähet heti haastaa backkiporsseen sen jälkeen, kun fiftari on hallussa. Eli ajetaan suoraan pressiin. Ollie. Ilmassa käännetään lauta poikittain. Ja tullaan tasaisesti jalkapohjille pressin päälle. Tähän on hyvä mielikuva sellainen, että hyppäisit lumelta tennarit jalassa jäälle ja luisut siinä sitten jalkapohjille. Eli paino pitää olla tasaisesti niin kuin jalkapohjilla. No niin, tämän jälkeen homma onkin hyvin helppo, eli lauta luisuu tasaisesti pressiä pitkin, paino jalkapohjilla ja lopussa käännetään lauta feikkiin ulos.